Tervetuloa kanavalle. Nyt keskustellaan pitkästä pitkästä aikaa. Onko puolitoista vuotta aikaa, kun on keskusteltu politiikasta? Näin. Ja ei meinaa sanaa katsoa. No, älä, Mutta... älä katkaise, älä katkaise, katkaise Ei, kun aloittaa. tämä on ihan hyvä näin. Niin, tuota... <laughs> Tosiaan niin, niin Petteri äh, tuossa on vastassa mulla tai keskustelemassa mun kanssa, niin niin tuota, politiikasta Petteri ehdotti tämmöistä juttua, ja kerropas nyt, että mistä sun tuli mieleen tämmöinen ajatus? Are you listening? Damn. Uh. No, kun me katsottiin noit meidän vanhoja videoita, vähän, tai se sun kanavalla, mutta missä me ollaan oltu vanhoja videoita, kun me vähän puhuttiin aiemmin, tai sun kanava alkoi politiikkaan liittyen. Periaatteessa. Niin Su, sun podcastit alkoi Joo. politiikkaan liittyen ja me katottiin vaan niitä tässä näin ja tuli mieleen, että voisi vähän niin kuin silleen niin kuin mennä ajassa taaksepäin ja miettii, mietti, että mitä me silloin niin kuin niillä videoilla haettiin ja mitä me tehtiin kaikki Navalniin, Putinit ja näin. Niin mitä sä ajattelet noista videoista, mitä me tehtiin silloin puolitoista silloin vuotta sitten? Se oli ihan hauskaa kokeilua ja siinähän oli tietysti tarkoituksena... Päästä valtuustoon ja, ja saada luottamusmiespaikkoja paikkoja ja noin mm. poispäin. Sehän oli se suurin tarkoitus. Plus sitten olihan se kiva keskustella ja katsoa näitä. Kumma kyllä, nämä Navanni-videot ja muut tämmöiset, niin ei saanut kauheasti tulta alleen. Silloin ei tiedetty sitä, minkä minä tiesin, tai osittain arvasin jo joulukuussa viime vuonna, että Putin tulee hyökkäämään Ukrainaa. Mutta tuota, näihin liittyi sitten monen sortista juttua ja me haastateltiin yhtä tulevaa valtuutettua tuolla Hämeenlinnassa, Jessica Sonkoa ja, ja muutakin juttua. Ja mulla oli yksi vihreiden kaveri tuolta Liedosta haastattelussa, joka on mun seniori tennis kaveri Niin tota, tämmöisiä kaikki. Joo. Mikä tota, Miltä tulevaisuus näyttää? Sä, nyt, sullahan tällä hetkellä on jotain Varan, onko nämä varamiesjuttuja? mitä nämä on? No mulla on, mulla on itse asiassa, mä mulla on, mulla, seurakuntapuolella mulla loppu, mä olin kristillisen palvelun ja maahanmuuttajatyön johtokunnassa ja sen viimeinen kokous oli tässä viikko pari kolme sitten syystä, että uusi seurakuntavaalisysteemi on tulossa ja, ja ensimmäinen, ensimmäistä 23 aloittaa uusi, uusi tota, porukka, ja mä en ole enää ehdolla siitä syystä, että, että vuoden kuluttua, jos kaikki menee putkeen, niin ollaan vaimon kanssa paimiolaisia. Ja tuota, tämä seurakunnan johtokunta, niin, niin, tietysti sitten siellä tulee uudet ihmiset siihen, ne jotka on sinne hakenut. Mutta kun sä kysyt, että onko mä jossain varajäsenä ja muu, jou, olen opetuslautakunnassa varajäsenä ja yhdessä toisessa poppoissa jossa on kerran ollut kokouksessa ja se oli kanssa semmoinen vaikea, vaikea sana, että mä en edes muista mikä se oli. Halikossa me kokonnuttiin. mutta tuota, sitten mä oon semmoisen kuin KTO, eli iso K, iso T, iso O, joka myöskin tämän uuden uudistuksen kautta muuttuu ehkä eri, vähän erilaiselle nimelle ja eri instanssien alle, että se ei ole sitten varsinais-Suomen tämän yhteisön alla, vaan jossain sote-kaaren alla, niin se on, ollut, se on sellainen kuin kehitysvamma-alan tuki- ja osaamiskeskus ja sen valtuusto. Täällä mulla on vielä, vielä tota kynä muistona siitä, että tämä saattaa olla sinne historiallinen kynä, mikä mulla tässä on. Tota, mm, politiikka on kuitenkin sille lähellä sun sydäntä, niin pidätkö sitä silleen, että vaikka et sä itse välttämättä enää sille siinä mukaan ole, Sä pidät tätä YouTubea hyvänä platformina siihen, että sä voit jakaa poliittisia mielipiteitä. Se on kyllä totta joo, että kyllä mä en, en sillä tavalla, kun toisilla on kerran viikossa joku katsaus ja noin poispäin, niin en, en mä siihen mene. Mutta tuota, kyllä mä tätä kautta ää, tuota, tulen olemaan esillä jollakin tavalla, jossain määrin. Tota, ketä on Suomesta poliitikoista tai poliittisista ihmisistä sellainen, ketä sä ihailet ja miksi? No mulla, mulla, on se sama, mikä oli silloin, kun alussa aloitettiin puolitoista vuotta sitten. arvan, näitä, tämän. niin. sä tiedät jo valmiiksi, eli Sauli Niinistö ilman muuta. Ei, väärin. Mä menen sanoa, että Ben Syskovits. Ei, kun Sauli Niinistö. Joo, Ben Syskovits on hyvä, aivan loistava mä, kaveri. Mä, mä, sitä mä lähdin veikkaamaan. Joo, niin, että, se lähti, että tätä Tekee niin, kuin niin. Joo, hän tekee näitä videoita, mutta presidentti tietysti ei voi tehdä tämmöisiä videoita, Sieltä haastatellaan muuten, mutta Sauli Niinistö syystä, että silloin kun hän oli kaupunginvaltuuston puheenjohtaja tai hallituksen puheenjohtaja tai jotakin, niin silloin me oltiin pelastamassa Sirkkulan koulua, eli vanhempina siellä, ja Sauli Niinistö tuli sinne käymään tässä virkamiesominaisuudessa, ja tuota, hän sanoi, että joo, pahalta tämä näyttää, että tämä joudutaan varmaan lakkauttamaan. Mutta me saatiin puhuttua tavalla tai tai Jotkut saivat puuttua sen, että sitä Sirkkulan koulua ei lakkautettu. Ja sen jälkeen sinne on rakennettu valtavasti omakotitaloja siihen ympäristöön, joka on ollut teollisuusaluetta aikaisemmin. Ja silloin, silloin me, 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 vähän sen jälkeen me, tota, Sauli Niinistö oli ehdolla puheenjohtajaksi kokoomukselle, kokoomukseen ja, ja, ja tuota, poliittisen puolueen puheenjohtajaksi. Ja mun veljet on vannoutuneita, tai yksi on politiikassa edelleenkin kirkkonumella vahvasti mukana, niin silloin oli väittelyä siitä, että, että kenestä tulee seuraava puheenjohtaja. Ja sä et varmaan, sä oot sä elossa ollut, mutta et sä tiedä varmaan, kuka oli, sä oli niistä vastaehdokas. Ei no. Mutta siis pois kokonaan kärryltä? Tuota, äh, Pertti... niin mä sanoin, mä, mä sanoin, vastasin kyllä äsken, että ei mitään muistikuvaa. Aha, mä joo, se, se, ei jostain äh, syystä äh. tullut, tuota, se, se pätkä. Jo, ei, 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 ei mitään Mutta, jo, Pertti Salolainen oli silloin ollut ministerinä kaikkea, ja mun veljet sanovat, että Pertti Salolaista tulee, he tunsi sen ja niin poispäin. Ja mä sanoin, että nyt on, on semmoinen, että Saulin Niinistöstä tulee seuraava puheenjohtaja, ja sen lisäksi jossain vaiheessa hänestä tulee joko pääministeri tai presidentti. Mä olin silloin vakaasti sitä mieltä. Moni ei sitä tiennyt, eikä arvanut, eikä halunnut arvailla. Mutta tuota, tämä on yksi niitä harvoja arvauksia osuu. Tai Mutta ajatuksia. No, haluan kysyä ison kysymyksen, yhden ison. Kuka on Suomen seuraava presidentti? En tiedä, jos just nyt pitäisi, ainakaan se ei ole Suomen Pankin pääjohtaja, tällä hetkellä oleva pääjohtaja, se ei ole varmasti, se ei ole yksikään vasemmistoehdokas, ei tule olemaan ainakaan kommunisti, kaikki vasemmistopuolueen jutut mä laitan kommunisteiksi valitettavasti sattuneista syistä, mutta tuota, jos just nyt sai, pitäisi sanoa, kun ei teillä edes ehdokkaita vielä. Paavo, paavo. Joo, Paavosta ei tule edes kansanedustajaa. Jos Paavo asettuu kansanedustajan ehdokkaaksi vuoden kulutta, tai alle vuoden kuluttua vaaleissa, niin keskustapuolueen kannatus tippuu alle 10 prosentin. Sen verran kova Putinistihan on ja Onko? täydellisesti suomittunut. Kyllä, hän on edelleenkin sitä mieltä, että Suomen ei olisi pitänyt katkaista suhteita Venäjään. Eli nykyneuvostoliitto on niin kuin minä kutsun sitä nykyneuvostoliitoksi. Paavo ei ole koskaan muuttanut mielipiteitään Putinista eikä, eikä, Venäjästä. Aika jännä. Joo, ja se on, se, tota, yksi kansanjohtaja Kärnä niin on sanonut, että hän ei tule ehdolle, jos Paavo Väyrynen on ehdokkaana siellä. Mutta tuota, sä kysyt, että kuka, niin. niin, se on tämä, tämä politiikka, eihän hän, ole edes ehdolla ja häntä vaan <coughs> parissakin ohjelmassa haastateltu ja sanottu, että, että, tässä on tuleva presidenttiehdokas ja hän naureskelee sille. Eli tämä Mika Aaltola, Mika tämä Mika Kyllä, se politiikan, ää, tota, joka on ää, kaikissa näissä NATO-keskusteluissa ja AATO-keissa ja monissa muissa, muissa mukana. Meinaatko, että hän, hänestä, hän, Suomi haluaisi hänet No just nyt tällä hetkellä, jos hän olisi Mitä hän edustaa? edustaa niin ei, hän, sinällään edusta mitään sen kummempaa. Hän edustaa järkimiestä. No, Semmoinen järkimies kuin, kuin tota Sauli Niinistö, niin, niin se on se, mun, voihan se olla, että ei hänestä tule ehdokastakaan, mutta tota, hän on ainoa. Aikaisemmin mä olin sitä mieltä, että tämä entinen Helsingin pormestari, niin hänestä voisi tulla, mutta hän ryvetty vähän näissä urheilujutuissa sen verran pahasti, että, että en usko, että en, hänestä... Entä Haavisto? Haavistosta ei pysty tulemaan kyllä. Ei Haavisto huono ole ollenkaan. Jos mun pitäisi sillä tavalla poliitikkoja pistää jonoon, Sanna Marini voi olla riviministeri seuraavassa hallituksessa, koska todennäköisesti Petteri Orpo on pääministeri. Mut jotkut sanoo, että ei ole hyvä, että pääministeristä tulee riviministeri, mutta mä en tiedä, tämmöistäkin on käynyt. Olisiko sun mielestä Petteri Orposta presidentiksi? Ei ole, ei ole, tarvetta siihen, koska hänestä tulee seuraava pääministeri erittäin suurella todennäköisyydellä. Onko se, onko se varmaa tietoa periaatteessa? Että... Ei se, eihän se tietenkään varmaa ole, mutta, niin, mutta niin kuin, että on, prosenttiosuudet on niin kovat, että täytyy ihmeitä tapahtua, jos ei hänestä tule ensi keväänä pääministeri. Mitä Sanna Marinille sen jälkeen tapahtuu? Hänet Sanna hänet... Marin, jotkut just on sitä ajatellut, että, että, että eihän entinen pääministeri voi olla riviministeri, mutta kyllä voi. Ja sehän riippuu siitä, että tuleeko sinipunahallitus hallitus eli kokoomus ja STP vai tuleeko, tuleeko jollain lailla muuten tämmöinen, niin kuin oikeistotyyppinen, eli perussuomalaiset tuota, ja, ja, ja tuota, kokoomus ja ehkä keskusta. Ja sitten se, että koska tulee nämä seuraavat vaalit. Se on jossain tuossa, oliko se nyt vaan helmimaaliskuun kieppeillä, nyt en muista tarkkaan sitä aikataulua, mutta kuitenkin niin, että keväs, kevään aikana on uusi hallitus olemassa, tai se on toukokuuhun mennessä kuitenkin. Siitä voi tulla aika jännä saa niin kuin suhteen, Joo. Et se ei välttämättä ole ihan niin kuin... ja Nyt kun tämä on tämmöinen poliittinen katsaus, niin sen verran Onko sulla semmoisia suosikkiministeriitä, mistä tykkää? se tykkää, että toi puhuu hyvin tai se, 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 ulosanti on hyvä tai se vaan niin kun tuntuu kivalta tyypiltä? No, Puolueesta. mä katon, ei, hyvin on... vähän, mä katon hyvin vähän, okay. niin kun, en mä ole ikinä katsonut kauheasti, niin joskus sitten tietysti vähän yritti seurata enemmän tai vähemmän mitä sitten tapahtuu, mutta tota, olla niin nykyinen vai entinen? Nykyinen tai entinen, Mm. Tota, mun mielestä Stubb kyllä tosi hyvin sillä aikoinaan. Joo, mä oon tavannut sen henkilökohtaisesti jutellut täällä Salossa eli kanssa, kun hän oli pääministerinä. Ja Mut... sitten on kyllä ihan oikeasti pakko sanoa, että aina kun Niinistä juttelee, niin kyllä sitä kuuntelee. Joo, kyllä. kyllä. Se, on se on hyvin niin kuin, harkittua. Ja hän on se on rauhallinen. Paras presidentti koskaan, mitä Suomessa on ollut. Ja, ja tuota, jos sieltä niistä vasemmistopresidenteista otetaan, niin ainokainen on Ahtisaari. Siis Sanna Marin on tehnyt hyviä asioita, joitakin, mutta joitakin huonoja asioita. Mutta sitten. sitten Tämä Rinnenin oli aika surkea systeemi. Ja... Bussi, se oli hyvä se hänen bussi, juttuko. Joo, juhu, kyllä. Laitakoon kyytiin ja ajetaan kolari sitä kautta tai jotain tämmöistä. Ja muuta tämmöistä. Ja Mauno Koivisto erilaisista syistä on mun yksi inhokki numero ykkönen. Mauno Koivisto. Mauno Koivisto, koska hän, hän tuhosi pankkijärjestelmän kautta hirvittävän määrän ja mä sit, yrityksiä? Mauno Koivisto on ollut Aha, Joo, lentopalo varmaan. Joo, alas. kyllä. Kyllä ja. arvasin. Joo, tota, joo nämä lentopalojutut oli ihan ok ja kaikki urheilutjutut ok, mutta hän, hänen olisi pitänyt ajaa konkurssiin kaikki Suomen pankit niin kuin Islanti teki, jolloin äh, tätä hurjaa Itsemurha-aaltoa yrittäjien keskuudessa ei olisi tullut, konkurssiaaltoa ei olisi tullut, se oli täydellisesti hänen vikansa. Ihan totaalisesti se ja sitten se, että hän ei ikinä tunnustanut Viroa kunnolla. Hän oli koko ajan Neuvostoliittoon eli Venäjälle kallellaan, ihan kuin Tarja Halonenkin, se kuuluu myös mun inokki noihin pääministereihin. Persi... Ei kuule. Tässä kohtaa, kun mä sanon tämän seuraavan asian, se voi olla, että me ollaan jo kuvattu tämä, mitä mä nyt sanon, mutta me tullaan Eskon kanssa tekemään päätänsä Eskon puolesta, mutta tämä voi tuoda hyvin katsoja ihan YouTubeen. Me järjestetään Suomen kaikki presidentit ykkösestä kymppiin, eli vuorotellen sanotaan, että mihin sä hänet laittaisit ja mihin sä hänet laittaisit. Ja sitten tehdään sitä sellainen taulukka, ja sitten katsotaan, että millainen molemmilta tuli. Niin, katsotaan vaikka. Joo, tota, mä en kaikkia tunne sillä tavalla, että se en on... Mäkään, en koulutin, mäkään, mutta siinä pitää ihin. mennä sillä, Än vielä vähemmän. Fiil, sillä, sillä fiiliksellä, mitä sä oot vähän kuullut, jos et sä tiedä ollenkaan, Sitä voit jopa olettaa. Kyllä, kyllä. Mä äh, Minä voitaisiin tehdä tommonen. Olen, olen muuten, äh, tota, sit, sä, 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 et elänyt edes kunnolla Kekkosen aikaankaan, mutta tota, etkä elänytkään vissiin ollenkaan, niin tota, toi, Toi, tota, äh, olen tavannut Kekkosen lainausmerkeissä, että en ole kätellyt, mutta äh, ollut tota, partiolaisena katsomassa ohikulkua tai kulkenut ohi äh, paraatissa hänen, hänen tota, ottaessa sen vastaan. Ja, ja monessa muussakin paikassa olen tainnut hänet nähdä. Ja Noo. hänestä on hyviä ja huonoja ajatuksia mulle. Mutta hei, mun piti sanoa se ministeriöstä, tämän hetken ministeriöstä, Antti Kaikkonen loistava ministeri. Kaikki eivät tykkää tuota Pekasta, elikkä ulkoministeristä, Haavistosta, Minä, minusta myöskin. Pekka Haavisto on loistava ministeri ja tuota, ää, nyt tähän hätään en keksi muita hyviä. Aleksander Stupahan oli tietysti mun mielestä hyvä, vaikka se sitten menikin vähän liian, niin kuin, se oli liian moderni. Näin, tämmöisen niin some-aikakauden ministeri. Mitä mieltä olet ollut Suomen urheiluministeriä? Aa, Tulee heti mieleen vasemmisto, Vasemmistoliiton tämä kaupungin, joka oli ryypyksissä vähän tuolla... Moska Olympialaisessa. Olympialaisessa, joo. Mutta, tai se oli siellä Sotsissa, kun se oli ne niin. olympialaiset ja muuta tämmöistä. Mutta en, en nyt sen kummemmin ota kantaa siihen. Ja tuota, yksi vasemmistoministeristäkin oli hyvä tyyppi tämä, joka on nyt muistaakseni tuolla EU-edustajana. EU nyt en muista nimeä, sellainen rouva, niin tuota, hän, hän oli mun mielestä hyvä. Ai niin, toi sinällään Timo Soini. Hänellä Timo oli Soini. hyviä juttuja, paljon hyviä juttuja. Okei, tämä on harvinaista. Kyllä, lupua. kyllä. Lupua. Mä ajattelin, että sä et kehuisi häntä. Joo, siis, siis hän oli hyviä ja sitten huonoja. Hänellä oli liikaa ehkä se kirkollinen systeemi siinä mukana. Ja sitten se yksi jalkapallojoukkue, joka ei mua millään tavalla, kun hän on se jalkapallo, englantilaisen jalkapallojoukkueen fani. Mutta tuota, joitakin juttuja oli huonoja, ja, mutta noin pääsääntöisesti hyvä. Joo, ja sitten se entinen puolustusministeri, joka oli silloin perussuomalaisten tai Sinisten kaveri silloin, niin nyt en muista nimeä just tähän hätään. Ei. Kommentoi tätä asiaa, Jallis Harkimo ja politiikka. No, tota, mä kommentoin sen niin päin, että tota, hän ei ole näkynyt paljon, hän on pari kertaa näkynyt vaan televisiossa näissä lähetyksissä, mutta tota, mä olen kerran ollut kuuntelemassa häntä salossa. Hän tota, ilman mitään papereita niin kertoi siitä yksinpurjehduksestaan ja yrittämisestä. Ja se, että hän on huono ulosanniltaan joissakin jutuissa televisio-ohjelmissa, hän on sen, sen tota, tämän, tämän yhdenkin kiinteistökaverin kanssa pyörinyt, niin tota, niissä hän on hyvä ja muutamassa muussakin ohjelmassa telkkarissa on ollut hyvä. Mutta tämä, tämä hänen puhumisensa siinä salolaisessa tilaisuudessa, se oli niin loistava, se oli Tuhat tai 100 000 tai miljoona kertaa parempi kuin entisen Nokian toimitusjohtajan puhumiset yhdessä vastaavassa tilaisuudessa. Tässä sitä tuli. Tässä sitä tuli. Hmm. Eiköhän tämä ollut tässä näin. Ja hei kiitoksia, jotka tähän asti olette jaksaneet katsoa. Ja mä laitan jonkun linkin tänne tärppinä siihen, että mitä, miten me aloitettiin näitä poliittisia juttuja. Taisi olla Skypellä vielä tehtyjä. Kyllä ne oli. <hä> Se jo. oli synkkä ja talvinen yö. <laughs> kyllä, Se, taisi kyllä. Hel Se taisi olla helmikuuta, kun me aloitettiin. Joo, varmaan joo. Tai tammikuun lopussa oli joku mun ensimmäinen video silloin viime vuonna, mutta tota, palataan näihin. Kiitoksia Paatuna. paljon ja Kiitoksia. moikka. Morjens. Yeah.